Jaha, mitäs? Kyllä, laatikkoöljy. Täällä nyt näyttäisi, että tähänhän ei nyt sitten saa tehdä huuhtelua eikä syklivaihtelua, mutta tää olisi niinku 7,5 litraa kokonaistilavuus ja sitten kun tänne vaihdetaan, niin se olisi vain 4 litraa. 4 litraa niin mitä sinne vaihdetaan. Ja katsotaan noista vielä tarkemmin, mutta ei täällä ei ole ollenkaan huuhtelumahdollisuutta. Niin täällä ei ole koko listassa koko laatikko. Eli periaatteessa hän ei halua että sinne öljyt vaihdettaisiin. Paitsi sitten, jos katsotaan tuosta mallivuosi 16 ja taksi, niin sitten tänne tulee tämä automaattivaihtomahdollisuus ja sehän on sitten tuossa 60 tonnin välein. Eli tuommoinen vähän raskaampi erikoiskäyttö, niin siihen pitäisi laittaa. Ja sitten se juttu että niin, eli 4 litraa, eli tavallaan se vaihtaa noin puolet siitä öljystä, mutta jos haluaa sitten, että se vähän puhistaa sitä enemmän, niin voi sitten vaikka 500 tai 1000 kilometrin välein vaihtaa uudestaan. Mutta se, että jos tähän tehdään se huuhtelu, niin sinne tulee liian kovat paineet ja se särköö siellä sitten niitä venttiileitä. Se ei ole hyvä, ja sitten vanhemmassa Volvossa on se syklivaihtelu, eli otetaan lauhuttimelta letku pois ja päästetään aina 2 litraa pois, plärätään vaihteet läpi ja täytetään ja päästetään ja täytetään ja päästetään. Sitäkään ei saisi sitten tälle tehdä, koska sieltä katoaa vastapaine sieltä laatikosta ja taas tulee damakea sinne. Ja lisäksi se huuhtelu voisi sitten irrottaa sieltä niitä kaikenlaisia kakkendaalimöykkyjä sinne ja tukkia ne venttiilit. Ja homma voisi mennä vähän pieleen. Eli ei pidä kokkailla minkään huuhtelulaitteiden kanssa. Tämän vehkeen kanssa. Eli pois päästöjä lisätään sinne ja käytetään oikea lämpötila ja täytellään oikea määrä. Mutta sittenhän oli jännä homma tämä luokitus, eli AV1. Itse asiassa mä jo kävin ostamassa öljyt ja varaosamies oli kovasti sitä mieltä, että kyllä tämä on muuten Volvon numerolla ja viimeisen päälle oikea öljy. Mutta. Eli mä siihen kävin hakemassa tollasta tuotetta AG60. Tätä se kovasti mulle möi ja tässä on nyt sellainen ongelma. Tadaa, eli tää on ZF-vaihteistolle ja tässähän on AISin vaihteisto ja periaatteessa tuo nyt käy 8-vaihteisille ja 10-vaihteisille autoille. Tää on 8-vaihteinen, mutta eipäs käykään tämän laatikolla, eli tuo ei täytä sitä AV1-luokitusta. Notta hommahan on sellainen, että tällähän sitten alkaa tulla sitä nykimistä ja mahdollisesti vähän luistamista ja muuta häikkää sinne laatikkoon, että mä en kyllä tätä öljyä nyt laita ja mä sitä jo vähän epäilin siellä tiskillä, mutta nyt kun mä tein tutkimuksia tuon Autodatan kanssa, niin on aika varma, että tää on ihan väärää öljyä. Käy niin kyllä muihin vehkeisiin, mutta ei just tähän luotaan. Mutta näiden kanssa kyllä pitää olla tarkkana, koska nämä laatikkohommat on aika herkkiä nykyaikana. Kyllä mä käyn ton vaihtaa. Jos ei muuten, niin mä haen Volvolta sinne oikeat öljyt, koska laatikkoilijoiden kanssa mä en ala pelleilemään. No
niin, mä kävin uudelleen siellä varaosamiehellä ja siinä nyt käännettiin niitä koodia ja Volvo omia koodia ja kaikenlaista ja kovasti se nyt sitten ne opukset näytti, että ne vois sinne mennä tai pitäis käydä ja muuta. Mutta kyllä mua nyt vähän arveluttaa se homma, että varsinkin kun sinne vaihdetaan vaan vajaat puolet, niin sinne jää sitä alkuperäistä öljyä se toinen puoli ja sitten kun ne sotketaan vähän erityylisiä kesken, niin en mä tiedä onko se nyt oikein hyvä idea. Elikkä ne vietiin takaisin ja sitten mä hain niin oikein aitoa Kiinasta tuotua transmisu-öljyä tuolta Volvolta, mikä nyt sitten katsottiin, että se on niinku se, mitä ne siellä Volvolla laittais tähän vermeeseen. Tuolla on vähän isompi pönttö, että mulla on nyt 5 litraa, saa nähdä, että riittääkö hän. Ja ehkä ne olisi voinut laittaa, jos olisi vaihtanut kaikki ja tyhjännyt koko lootan, mutta koska se nyt vaan puolet vaihdetaan, niin mä menen kyllä tällä. Se oli kyllä halpaa, se oli 50 se 5 litraa ja nämä nyt maksoi sitten 160, kun oikein hirveästi tinki. Mutta en mä kyllä sen laatikon kanssa viiti hirveästi mitään erikoisia kokeiluja tehdä. Mietin, että se olisi tällaisella nosturilla varmaan paras tehdä. En oo ikinä tätä käyttänyt. Että nyt tulee käyttökoulutus sitten samalla. Tää on tällainen möykky, mutta eihän tää nyt voi kovin ihmeellinen olla. Tuosta painetaan. Katsotaan tuo vähän, että oho, olipas hätäinen. Nuo ei ihan niihin nostokohtiin osu nuo, että katsotaan miten tässä käy. Ei tiedä miten hyvä. Olipa vähän hätäinen. Miten tää laskuu? Tässä on mitään nopeussäätöjä. Ei siinä oo. Se pumppaa minkä se pumppaa. No joo, mutta kyllähän se siitä näyttää nouseva. Hirveästi ainakaan kynnykset rutis. Tuloo niin pitkälle matkalle nuo pehemisteet. Kyllä. Eli täällähän nyt sitten pitäisi olla jossain se, mistä se täytellään tämä laatikko. Joutuukohan tätä paljon purkaa? Tuo. Joo. Mistä mä näen? Tuossa on se. Siinä, tuommoinen aika iso torksi. Löytyyköhän tuommoista? Pitäisikö ottaa tuo ilmanputsari pois tuosta eestä, niin voi löytyä se nastakin tuonne tulilasiin. Pyyhkijään. No joo, se oli aika hyvällä paikalla. Sitten alusta vielä. Pohjapanssarit pois. Tää ei kyllä itse asiassa oikein huono nostinta ja ollakaan. Tänne jää tänne moottorialle tosi hyvin tilaa ja pääsee vielä pakoputkihommiinkin, mutta kynnyksiä tässä ei kyllä tarvitse. Eri nosturi, eri hommat. Kyllä. Pohjapanssari on pysynyt paikalla. Napataan irti. No siinä, vyllitkin on pysynyt hienosti paikalla, eikä oikein ole öljylläkään täyttynyt. Ja itse asiassa hän on pysynyt kyllä melko kuivana, että kyllä tähän taisi jopa onnistua nämä mun remontit. Öljypohjakin pysyy kiinni. Joo, sitten se tyhjäänroppu. Mistä lie? Oli olevinaan niin piilossa, mutta silti aika hyvällä paikalla, että se on varmaan tossa. Siinä on tuo tarkistusroppu ja sitten aika iso. Löytyyköhän tommosia avoimia? Perskele. No joo, eikä siinä tuo irti ja keskiruuvi ja katsotaan lähteekö sieltä tulemaan jotakin vai eikö. Joo, sinänsä jännittävää, että no tää on punaista. Tähän se on lämmintä.
Se on sitä 55, eli nyt olisi oikea lämpötila. Mutta eihän täältä saisi tulla näin paljon. Tänne on laitettu liikaa. Puoli litraa. No, katsotaan paljon sieltä tullut. Eikö tuo nyt ollut kuitenkin se tarkistusroppu? Ei mitään. Tuluko pois? Pikkasen lorottelu, mutta äkkiikseltään näyttäisi, että siellä on 7 resiä liikaa. Se on tietysti aika mustaa, mutta kyllä se ehkä punaista pitäisi olla. Onneksi löytyy justiin H17 olisi sitten tuo. Tuo oli 45 tuo. Oliko se 40? Mutta tämä on tää. Se auki. Onkohan se lujas? No niin, ei oikein paljon vaan lattiallakaan. Ja mitähän sieltä tullut? Antaa nyt valutella. Täällä ei ole nyt vielä 3 litraa. 4 litraa, mutta onko se tarkoitettu sitten, että se niiden lisäyksien kanssa menee se 0,5 litraa piti laittaa jäljestä. Eli siellähän on nyt sitten vaan, minnekäs mä laitoin tuolla. Tällainen täyttöholokki ja tyhjäysroppu. Eli tuolta se sitten alkaa uittamaan täältä, yrkkä tulo täältä näin. Kun se on oikeassa tasossa ja nyt sieltä tuli se 7 desiä ylimääräistä, mutta jännä, että eihän tänne nyt sitten niin kuin pysty vaihtaa, kun kolme litraa. Jos me pannaan 3 litraa, niin siellä sittenkin on jo. Nyt siellä on suurin piirtein sama, mikä sieltä tuli pois. Ja tuolla on tulupat kiinni ja tuossa on tulupat kiinni. Ja nyt sitten pitää laittaa käyntiin ja pari sekuntia joka vaihteelle. Ja sitten jätetään P-asentoon ja sitten mennään katsoa, että tihkuuko sieltä jotakin ja lisäillään. Väliaikatietoja. Mehän ollaan nyt siinä vaiheessa, että siellä on käytetty ne vaihteet ja laitettu P-asentoon ja tarkistusreiän tulppa on kiinni ja vaihteiston täyttöä on jatkettu tai itse asiassa tyhjätty niin, että se muuttuu tihkumiseksi ja tulppa on kiinni ja nyt pitää laittaa sitten ATK-laite tai muuten, kyllä se varmaan sillä mittarillakin saisi. Lämpötila pitäisi sieltä löytyä ja käytetään moottoria siihen 50 asteeseen. Sen jälkeen pannaan 0,5 litraa öljyä, tulupat kiinni ja taas käydään joka vaihe pari sekuntia läpi ja jätetään P-asentoon. Ja sitten käytetään siihen 50-60 asteeseen ja sitten vielä kerran irrotetaan tuluppa ja odotellaan niin kauan, että sieltä tihkuu. Ja nyt, mutta näin, ei pitää koittaa, että löydänkö mä tuolta ATKsta. Jos se löydän, niin mä otan tuolla mittarilla. No niin, löytyy. Sehän on just oikein. Kyllä käy nätisti. Itse asiassa mä huomasin, kun tää on näin lyhyt, että tässä on tämmöiset jatkopalat ja ne saa tosta lukittua. No, ensi kerralla käytetään sitä sitten. Sammutus ja 0,5 litraa öljyä. Devade, sanoi ruottalainen. Ei muuta kuin tulupat kiinni ja tuo oli nyt se 35 newtonia sitten. Näähän saa kaikki kasata, mutta sitä ennen mä muistin, että teidät on löydetty. Minä tullaan hyvä. No niin, ne on kasas. Tämähän saa sulkeutua sitten alle. No ei vaite. Sehän piti käyttää ne vaihteet nyt läpi. Ei ollutkaan. Miten se on?
aivan meinaa sekaistua ohjeiden kanssa. Eli 50 astetta on käytetty, puoli litraa on lisätty, tulpat on kiinni. Eli nyt käynnistetään moottori, joka vaihe läpitte, jätetään P-asentoon ja odotellaan sitten, että lämpötila nousee 5 ja 60 ja sen jälkeen sitten päästellään ylimääräiset pois ja homma on siinä. Mennään päälle, oliko täällä nyt vielä mennä? Kolmoseen asti mennään. Sporttivaihteet. No vielä kerran. Ja sitten päälle. Käytellään se siihen 50 asteeseen. Hänhän näyttää aika mukavia lukemia, eli 5-60 piti olla. Olemme aika lailla haarukassa. Sitten mulle tuli mieleen, että minkä takia siellä oli 7 desiä ylimääräistä, niin mullahan oli auto sammuksessa ja tuo ohjaaja sanoi, että se viimeinen valutus tehdään silloin kun se on käynnissä ja P on päällä, eli siellä on vähän muuntimissa öljyä sitten. Eli se voisi jäädä liian vähäiseksi, jos se menee tässä välissä sammuttamaan, niin muutenkin aina automaattista tikustakin mitataan, kun se on käynnissä se auto. Niin mennäänpä nyt päästelemään ja katsotaan tuleeko sieltä mitään. Joo, nyt pitäisi kyllä olla aika lailla oikea. Tuolla on nyt tultit kiinni, kun mä saan vielä ton pohjapanssarin, niin sieltä on nyt loroteltu tästä. Se vajaa 3 litraa, sinne on mennyt uutta mehua, mitä se otettiin vanhaakin pois, eli kyllä se oikee oli se juttu, mutta vois vaan sanoa, että tätä ei miljoonat ihmiset tiedä, että onko se käynnissä vai sammuksissa se viimeinen, ja siinä tulee näköjään sitten se 7 desi heittoja. Jos se väärin tekee, niin sehän on sitten käy vajaalla. Oletettavasti mä tein nyt oikein tää homma, ainakin nuo täyttömäärät täsmää, että jos ne oli silloin alun perin oikein, niin on ne nytkin. Ihan se nähdään, toimiiko tässä vaihteet. Lähdetään ajelemaan. Kyllä vaihteet toimii moitteettomasti niin kuin ne toimii ennen tätä remonttiakin. Tällä kertaa auto pysyy ainakin yhtä hyvässä kunnossa kuin ennen remonttia, että tää on aika hyvä laatikko, tuntuu vaihtava aika mukavasti ja näppärästi ja pehmeästi, sanotaanko näin. Tekis mieli ihan painaa kaasua, mutta kun meinaa ihan mennä ylitte tuon sallitun nopeusrajoituksen. Tää ottaa tosta vielä yksi koekiihdytys. Siitä lähdetään näitä. On tää kyllä aika hyvä kulkuneuvo. Oikein lepposesti. Vähän meni hetkellistä ylinopeutta. Joo, olen tyytyväinen tähän suoritukseen. No, kyllähän se vähän seikkailuksi meinas mennä tuo öljyjen vaihtokin tuonne lootaan, mutta jos tuo nyt yksinkertaistaa, niin eihän se ole muuta kuin lorotella sieltä öljyt pois, katsoa paljonko tuli, sieltä tulee se vajaa 3 litraa. Ja sitten pistetään takaisin se ja vaikka puoli litraa päälle. 4 litraahan se suosittelee se autodata, mutta laittaa vaikka 3,5 tai vähän enempi mitä sieltä tuli. Käyttää lämpöiseksi, plärää vaihteet pari kertaa läpi ja jättää auton käyntiin ja päästään ylimääräiset pois niin, että sieltä tarkistusreiästä vaan vähän alkaa
norottelemaan ja ruuvi kiinni. Ei se sen kummempi taida olla. Mä tiedän, että tuossa taisi tulla yksi ylimääräinen säätö, välisäätö, mutta näin se varmaan tehdään seuraavan kerran tähän laitteeseen tai vastaavaan laitteeseen.